Kevät on jo sen verran pitkällä, että on aika iloita lisääntyvästä valosta ja auringonpaisteesta. Mä en malta odottaa sitä, kun lumet sulaa ja pääsee työntämään kädet multaan tuolla pihalla puutarhassa ja hoitamaan taas kasveja ja kylvämään siemeniä. Toisaalta jo nytkin voi iloita siitä, että voi vaihtaa kasveille mullat ja idättää ituja ja vaikka kasvattaa versoja. Käsillä tekeminen, just vaikka kasvien kanssa puuhailu, on just sellaista maadottavaa ja rauhoittavaa toimintaa, ainakin mulle, joka tulee tosi tarpeeseen silloin, jos on viettänyt paljon aikaa näytöillä ja älylaitteiden kanssa. Enkä sano, että älylaitteet olisi pelkästään huono asia. Niissä on paljon myös hyvää. Mutta kyllä mä huomaan, että jos mä olen tosi paljon viettänyt aikaa sosiaalisessa mediassa vaikkapa, on vaikeampi rauhoittua ja mä helposti sitten koen olevani vähän ylikierroksilla. Muutama vuosi sitten mulla olikin sellainen kausi, että mä päätin lopettaa sosiaalisen median käytön kokonaan pariksi vuodeksi. Ja se ei ollut mikään sellainen itsensä haastaminen tai kilvottelu, että mä en saa nyt mennä sinne someen ollenkaan. Mä vaan huomasin siinä vaiheessa, kun mä olin sairaslomalla uupumuksen takia, voin linkata sen videon tähän, jos sä olet kiinnostunut tietämään siitä tarkemmin. Silloin huomasin, että sosiaalinen media ei oikein sopinut mulle ja sai mun olon entistä pahemmaksi. Joten mä päätin, että mä lopetan sen kokeeksi joksikin aikaa. Ja pikkuhiljaa se sitten venyi se tauko pariin vuoteen. Enkä tiedä, saatoin ehkä käydäkin muutaman kerran somessa sinäkin aikana. Että se ei ollut mikään sellainen testi, että pystynkö olemaan sieltä nyt kokonaan pois. Mutta vaan huomasin, että mä kaipasin sillä hetkellä elämään muunlaisia asioita. No mitä mulle sitten jäi käteen tällaisesta niinkin pitkästä sometauosta? Oliko siitä hyötyä? Mitä mä opin siitä? Ja jäikö jotain sellaista, mitä noudatan edelleenkin? Jonkinlaisia oppeja, jotka siitä olisi jäänyt käteen? Kannattaako pysytellä välillä sosiaalisesta mediasta poissa? Nykyään mä pyrin valikoimaan aika tarkkaan, minkälaisia sisältöjä mä somessa seuraan. Somessa on paljon hyvää, sieltä voi löytää inspiroivia ihmisiä, samanhenkisiä ihmisiä. Sellaisia kaikkia uudenlaisia juttuja, jotka saa innostumaan. Mutta sitten on sellaisiakin sisältöjä, jotka ei ehkä saa niin hyvälle mielelle. Ja se ei välttämättä ole niiden sisällön tuottajien vika. Se voi yhtä hyvin olla, että itsessä on joku sellainen asia, josta syystä ne esimerkiksi herättää kateuden tunteita tai ärtymystä. Joskus joidenkin ihmisten mielipiteet on niin vastakkaisia kuin omat, että se alkaa raivostuttaa. Ja mä olen ottanut sellaisen periaatteen, että kun tulee tollaisia sisältöjä vastaan, sellaisia tilejä, niin mä vaan sitten siirryn eteenpäin, lopetan niiden seuraamisen, koska mä en halua itseäni kuormittaa sillä, että mä alkaisin siellä pänkäämään ketään vastaan tai toisaalta, jos joku aiheuttaa mulle sitä kateutta esimerkiksi, niin mä ajattelen, että mä ehkä työstän sitä asiaa paremmin silloin, kun mä en ole jatkuvasti sellaisten sisältöjen äärellä. Mun mielestä sellainen päämäärätön scrollailu on somessa pahinta. Tiedätkö sen tunteen, kun tulee vaikka väsyneenä töistä ja rojahtaa jonkin sohvalle ja sitten jotenkin ihan automaattiasetuksilla avaa jonkun sovelluksen ja selaa vaan sitä siinä. Ihan nopeasti piti vaan katsoa jotain, mutta kohta huomaa, että on tunti mennyt eikä ole tehnyt mitään muuta kuin vaan scrollailu siellä somessa. Ja samalla on tosi levoton olo, se ei ole niinku rentouttanut, on vaan jotenkin niin väsynyt, että ei ole jaksanut tehdä muutakaan. Tällaisten tiedottomien somesessioiden sijaan niin mä yritän
pitää mun oman somen käyttöni vähän semmosena tietoisempana. Eli että mä päättäisin etukäteen, että milloin on se aika, milloin mä voin ihan hyvällä omalla tunnolla katsoa muutaman kissavideon, eikä niin, että mä jotenkin vahingossa eksyisin sinne ja huomaisin sitten kohta, että suurin osa hommista on tekemättä, mitä mun piti tehdä, koska mä jäin sinne jumittamaan. Mä seuraan nykyään mun kokonaisaikaa somessa. Ne palvelut on suunniteltu todella koukuttaviksi ja se ei ole mikään inhimillinen heikkous just sussa, jos niiden käyttämistä on vaikea lopettaa tai jos ne koukuttaa. Koska siellä on suurella rahalla psykologit ollut mukana kehittämässä sellaisia palveluita, joita ihmiset käyttäisi mahdollisimman paljon. Mutta koska mä en halua sitä tehdä oman hyvinvointini kustannuksella, niin mulla on puhelimessa sellainen sovellus, josta näkee paljonko mä oon käyttänyt mitäkin palvelua. Mutta enemmän kuin mikään sellainen tietty aikamäärä, se on mulle kyse sellaisesta fiiliksestä, että mä huomaan kyllä aika nopeasti, että jos mä alan kokea itseni levottomaksi, mulla on sellainen levoton olo ja mä en pysty keskittymään mihinkään, niin silloin mä tiedän, että nyt kannattaisi ehkä jättää se puhelin vähäksi aikaa pois, tehdä jotain muuta. Keskittyä siihen, mikä on tässä ja nyt ja keskittyä tekemään jotain esimerkiksi käsillä. Mä yritän hyväksyä sen ja ymmärtää sen, että mä en ikinä voi nähdä kaikkea kiinnostavaa sisältöä, mitä sosiaalisessa mediassa tulee vastaan. Esimerkiksi täällä YouTubessa mulla on pitkä lista videoita siellä katso myöhemmin listalla, jotka mulla on ollut ihan hyvä aikomus jossain vaiheessa katsoa, mutta sitten mä en ole vaan ehtinyt tai löytänyt sellaista sopivaa aikaa. Ja en varmaan sitten koskaan katsokaan, koska mä arvostan enemmän sitä elämää, joka tapahtuu verkkojen ja sosiaalisen median ulkopuolella, sitä sellaista tässä ja nyt tapahtuvaa elämää. Mä en tiedä, miten paljon sisältöjä sosiaalisessa mediassa esimerkiksi päivässä julkaistaan. Se luku on varmaan ihan mielettömän iso. Ja vaikka ne kaikki ei mua kiinnostaiskaan, niin siellä joukossa on varmaan aika paljonkin sellaista, mikä mua voisi kiinnostaa. Mutta silti mä oon sitä mieltä, että kiinnostavampaa on se, mikä on sitä niin sanottua oikeaa elämää. Yksi tämän mun pitkän sometauon opetuksista on ollut se, että vaikka pitäisi kuinka pitkän tauon sieltä sosiaalisesta mediasta, niin niihin vanhoihin, ehkä epäterveisiin tapoihin on tosi helppo lipsua uudestaan. Ei ole mitenkään autuaaksi tekevä asia olla 2 vuotta pois sosiaalisesta mediasta. Sitä vaan pikkuhiljaa lipsuu uudestaan siihen, että vaikka kesken töiden, kun tulee joku tylsä hetki, niin avaa Facebookin tai Instagramin ja lähtee sieltä etsimään jotain viihdykettä semmoiseen tylsään hetkeen. Joten pitää olla tosi tarkkana, jos haluaa sitä sosiaalisen median käyttöään jollain tavalla muuttaa. Siksi mä olenkin sitä mieltä, että pitkien taukojen sijasta, jos nyt ylipäänsä haluaa sosiaalisessa mediassa olla, on hyödyllisempää semmoinen päivittäinen, tietoinen itsensä tarkkailu ja sellainen, että minkälaisia reaktioita jotkut tietyt postaukset musta vaikka herättää. Miksi mä hapuilen käteeni sitä kännykkää? Onko se merkki tylsistymisestä tai onko se joku sellainen, että mulle tulee vaikka työssä joku vaikea kohta ja mä en nyt jaksakaan paneutua siihen, joten mä haluan pikkusen scrollata Facebookia. Se tietoisuus on musta paljon tärkeämpää kuin pitkät tauot tai joku tietty tuntimäärä. Tavoitteena ainakin mulla itselläni vaan on se, että mä olisin ohjaimissa siinä itse, eikä niin, että mä vaan aivottomana makaan jossain sohvalla ja annan sen sisällön valua mun verkkokalvoille. Ja yritän opetella sellaisia muunlaisia tapoja pitää taukoja. Esimerkiksi just työpäivän aikana sen kännykän käytön sijasta, niin olenkin vaikka vaan ihan hetken hiljaa tai kudon hetken tai käyn pikku kävelyllä. Teen jotain sellaista maadottavaa, joka on mulle taatusti ja mun aivoille taatusti hyödyllisempää kuin
jatkuvien sosiaalisen median sisältöjen seuraaminen. Onko sulla ollut minkäänlaisia yrityksiä missään vaiheessa vähentää sosiaalisen median käyttöä? Näetkö sellaiselle tarvetta? Minkälaisia hyötyjä voisit kuvitella sellaisesta saavassa? Jos sulla on siitä ajatuksia, niin jätä mulle kommentti. Kiitos kun katsoit tämän videon. Pidä itsestäsi huolta. Nähdään taas pian. Moi moi!